pizzeria pää! Saisiko olla tänä pizza? Mitä vittu? Mikä se oli kaurajuusto pizza sätellä myydä? Meillä on hyvä pizzeria! Meillä vaan kikku pizza saatana! Ei ole kuin herkkuli entä päälle ja ananasta! Joo? Laitetaan tilaukseen! Mitä vittu? En mä sinä saatana munaa! Vittu peräpuhelin soittaja saatana! Mä vittu mä saatan vittu anoo saatana! Jumalauta! Sitä maksaa mulle saatana 100 €! Ne on vittu! Seuraa mun kerran kun mä otan tän numeron niin jumalauta! Jos tän on soittanut niin saatana maksaa 100 € saatana pizzasta! Kun arvaan se maksaa 35 € pizza saatana! Kotiin kuljetus! Ois se 5 €? No? Ois se vittu? Terve! Mitä vittua sä taas täyttelet? Joo? Otetaan siis penispizza. Ei kun se on... Niin... Haluuks sä homopizzan? Ei kun se hyvän pizzan. Joo? Homopizza? Ei kun niin hyvä pizza. Niin? Tilataan homopizza. Ei kun niin hyvä pizza. Niin? Ei! Sinä! Ois täytetään näitä tilauksia, sä tehdä homopizza. Ei kun hyvä pizza!